No niin, terve terve. Keke ja Sepi täällä tallilla taas on touhunnut ja täällähän meillä on moottorit jo saatu irti vanhasta kopasta. Siitä se vaan tuli. No sanotaan, että ei tullut ihan niin, koska meillä on täällä tilanne. Kesken riuhtumisen ja nostamisen niin meidän iki-ihanasta Kiinan nosturista petti pyörä. No onneksi nyt ei päässyt tippumaan vielä niin kauas, kun oltiin vielä konehuoneen puolella, mutta et suorilta ei näkynyt mitään vahinkoa missään, että kaikki näyttäisi hyvin olevan paikallaan. Tää olisi nyt tässä, että koitan tohon saada uudet pyörät nopealla aikataululla tohon nosturin tai mitä ikinä sitten. Niin. No kyllä tää tästä varmaan takaisin saadaan, että sit puretaan vähän sähköä tosta autosta ja tossa viikonlopun aikana ja ehkä vaikka yritetään saada tohon uuteen koppaan. Joo, tässä on muutama päivä edennyt edellisestä pätkästä ja nythän meillä on täällä jo melkein sellainen tilanne, että tekniikka on siirtynyt uuteen koriin. Täällä on jonkun verran valmisteltu näitä asioita. Alkaa olemaan enää iso ahinta vaille. Kylläpäs tää kuva pomppii. Noin. Kone on paikallaan. Sähköt suurin piirtein. Jotain pientä hipostelua on vielä tehtävässä. Keulaa joudun tekemään vähän juttuja. Et saatan kennon kiinni. Vähän ehkä uutta telinettä, mutta katsotaan nyt miten tässä kerkeää. Tänään on torstai, niin lauantai-aamuna pitäisi olla viivalla, niin voi olla, että ehkä jotain pientä hipostelua jätetään tekemättä. Takakontti on oikeastaan tällä hetkellä polttoainepumppua vaille. Se on just purin tuolta pois. Niin mä rupean tätä väkertää tässä ja katsotaan, jos saadaan jossain vaiheessa vaikka vähän savuja pihalle tästä vehkeestä. Joo. Aamulla olisi 7-8 aikaan lähtö kisoihin ja autohan on periaatteessa kyllä ihan ajokunnossa ja ajettiinkin sillä tossa pikkasen testiverolla kävi semmonen juttu, että pakolämpöanturi yksi tuolta irtos ja se on niin ahtaas paikassa, että sinne ei meinannut päästä käsiksi, niin teetti tässä melkein ihan valehtelee, niin ainakin melkein pari tuntia varmaan tehti töitä toi, mutta sain siihen pultin nyt tilkitsemään, kun se ei se anturi muutenkaan toiminut. Mut muuten täällä se nyt on. Taas paketissa. Pikkasen nopealla aikataululla laitettiin läjään, mutta ja ohjaustehosten ei ole käytössä, eli täytyy ihan tiukasti ranteella vääntää nyt, mutta ehkä tää tästä. Voimme varmaan kisoihin täytyy ottaa taas toi klassinen ABS-purkki irti, niin saa lähtöjäkin onnistumaan. En tiedä, mä ehkä vaihan vielä taakse noi sliksilöiset tosta, niin nämä vielä pois. Niin. No, takakontti on suljettu jo. Huomenna vesivehmaalle kokeilemaan, että niin ja keulaa ei ruvettu laittaa sen enempää kasaan kuin tälleen, niin
loppu vaan aika keskeet. Nyt mä vaihan vaan renkaat ja itse asiassa laitan pikku rätin tonne semmoisen öljyn keräämeen, kun se yhdessä kohtaa vähän tihkuttaa, niin päästään ajamaan. Mutta otetaan huomenna lisävideo. Heipä hei! Joo, hyvää huomenta Vesivehmaalta. Täällä ollaan. Mä vedin jo vanhoilla silmillä tänne melkein. Sain ton yhden nipankin korjattu, missä meni se pari tuntia ja ainakin toistaiseksi se on pysynyt. Niin siitä tarvii lisätä vielä nestettä, sytytti tuossa matkalla nestevalon, mutta niin ja kytkin on vähän edelleen, tuntuu että se vähän luistaa, että täytyy katsoa, että miten tässä pääsee ajamaan. Niin. Mut toivotaan, että nyt kuitenkin päästäis liikkeelle jollain tavalla, saadaan joku näköinen järkevä aikana. Katsotaan sitten lisempää. No moi moi! Tää on sunnuntai-iltapäivä tässä ja eilen oltiin Vesivehmaalla ajelemassa. Siinä ei mitään ihmeellistä nyt ollut. Ajajia oli ihan helvetisti. Ei oikein ajovuoroja saanut sillä hirveän useasti. Oli niin törkeä väsykin, kun muutaman tunnin unilla vaan mennyt. Niin. Mutta joo, siinä eka aamupäivällä oli joskus 11 aikaan pääsin lähtöön ja ajattelin, että nyt on ensimmäinen veto. No aamun eka veto oli joskus 11 aikaan. Vähän se jännitti, tai ehkä vähän reilumminkin. Kuitenkin autolla periaatteessa 0 lähtöä alla. Just tehty semmonen reilu pari viikon mittainen hullu tekniikan vaihto. Purettu 2 autoa, siirretty tekniikan autosta toiseen. Joskus perjantainakin joskus 2 aikaa vai joskus pääsin nukkumaan, niin en muista tarkkaan enää, mutta aamulla muutama tunti kello sanoi, että olisiko 4 tuntia ollut herätykseen. Oli vähän väsyneellä silmillä, se oli vähän yksi ja sitten ei ollut ehkä niin skarppina, niin mutta ajattelin ottaa kuitenkin semmosen semiturvallisen lähdön ja siitä kierrokset ylös ja perkele, sehän lähti sutimaan. No ei se mitään, ajettiin loppuun asti ja pääsen maaliin ja jumalauta jätkät tulee. Ei jumalauta, äijä veti 11.6. Ei saakeli, ei pidä paikkaansa. Joo, niin ne sanoi tossa 11.6 oli Audille. Ei. Sitten mä otin puhelimen siitä esiin ja 12.7. No sit okei, no tää on niinku oikeempi. Oliko siinä 180, joku 179 puolta jotain kilsaa tunnissa loppunopeutta. Et se oli niinku semmonen, mihin olin varautunut, että uudet ennätykset. Väsy rupes painaa päälle ja kävin vielä iltapäivällä vähän kokeilemaan, että saisiko parempaa vetoa aikaiseksi. Itse asiassa lähtö oli parempi. Laskin rengaspaineet 1.8 baarin takaa. Oli kyllä lähtö hyvä, mutta sitten jokainen vaihto meni jotenkin pieleen. Tässä aivot oli aivan jäässä ja ukko aivan unessa. Niin vaiho vaan liian hitaasti, niin se joka vaihteen vaihdossa kerkesi tippua ahdot todella alas ja se puutui ihan täysin. Et ei jatkunut silleen niinku se kuuluu vetää. Ja se kyllä söi vähän, niin sit tuli 13.1. Ja siihenkin 180 loppunopeutta. Et kaikki pysyi ehjänä. Sain 2 vetoa vedettyä. En jaksanut jäädä, lähdin nukkumaan. Nyt haetaan vaan sitten säätöjä. Et kaiken kaikkiaan kyllä ihan kiva päivä oli. Vaikka väsytti ihan pirusti. En olisi niinku pystyy välillä sammuu, mutta onnistunut fiilis. Yötä myöten painettu tässä hommaa ja sain vielä omat ennätykset ajettua. Tyytyväinen. Nyt lähdetään vaan koittaa parantaa tosta, että saadaan vähän vetoja alle ja lähdetään. Olisiko viikon 2 päästä taisi olla kans jotkut kisat, niin kokeillaan
kokeillaan, jospa saatais vähän parannettua vielä tosta, niin sit kun tuntuu, että alkaa olemaan maksimit, niin sitten ehkä annetaan pikkasen lisäämään ehkä voimaakin autoon. Mutta toistaiseksi tää kyllä tuntuis toimivan ja vetää oikeesti aika samalla lailla kuin edellinen. Mä voin laittaa tästä Dragon kuvan tosta vedosta, niin voin mä sen toisenkin laittaa, siinä näkyy selkeästi kuinka vehkeet kyykkää vaihtelevaa. Ei se mitään. Ei ollut tällä kertaa isompaa kerrottavaa. Auto on nipussa, toimii. Vielä toistaiseksi ei ole mitään isompaa draamaa ollut. Ehkä 50 kilsaa ajellut. Ajelin tonne Vesivehmaalle ja takaisin ja kävin kotona ja tälleen. Niin kyllä tää niinku toimii niinku se oli ennenkin. Et vähän karkea on. Et seuraavaksi ruvetaan paneutumaan vähän tuon softapuoleen ja alustapuoleen. Pitää vielä tosta vanhasta banaanista purkaa noin alustan osat pois, jarrut ja olka-akselit ja tän tällaiset. Ja tietenkin alustasarja. Siinähän on hyvä alustasarja kiinni. Se täytyy purkaa pois. Sitten täytyy varmaan laittaa jotenkin johonkin dollien päälle tai johonkin toisiksi aikaa, että koura-auto saa tulla hakemaan tai joku saa tulla hakemaan sen sitten pois tosta kuleksimasta. Mutta joo, on kyllä hyvät fiilikset. Hitonmainen työ ollaan tehty tästä. Täytyy sanoa, että se on todella hyviä kavereita ollut mukana tuossa jeesimässä, mitä ovat pystyneet. Et Pylvis ja Eetu ja Juho ja Laakso ja Henkka kävi tekemään pienen sähkökytkennän tässä ja saatiin Eku kytkettyä. Otin sen johtosarjan tuosta vanhasta autosta, kun se oli about mitoitettu tohon koneeseen, niin se meni aika kivasti paikalle ja se. Ja ei mitään. Kiitokset tästä, että jaksoit katsoa. Mä yritän ehkä kuvata, mutta mä oon tosi huono kuvaamaan videoita, niin katsotaan mitä tässä tapahtuu. No sieltähän tulee Eetu. Laiton Mersu. Joo. Mutta ei mitään, hei. Kiitokset tästä ja katsotaan ensi kerralla.